Moi taas. Valitettavasti nyt on käynyt niin, että tuolla IdeaScale-palvelussa olevan palvelin virheen takia kirjautuminen ei niillä ohjeilla onnistu, jotka olen teille tehnyt. Eli jos klikkaat täältä kirjaudu sisään, ajaudut virheilmoitukseen, josta ei pääse eteenpäin. Ratkaistaan asia seuraavasti. Mennään osoiteriville, poistetaan tuo ja kirjoitetaan sinne ideascale.com ja painetaan Enter. Tullaan IdeaScale-palvelun etusivulle, josta ei tarvitse välittää sen enempää. Mennään kohtaan Login. Ja nyt täällä valitset, että logataan sisään ja käyttämällä Google-tiliä. Klikkaan sitä. Ja nyt se joko kysyy sinulta tässä tätä tiliä, niin kuin minulta, tai mahdollisesti voi käydä myös niin, että se ei kysy, vaan ehdottaa sinulle valmiiksi tiliäsi, ihan sama kumpa teet sen mukaan, mikä on omalla kohdallasi oikein. Eli jos tämä tili tuli jo siihen tarjolle, niin klikkaat vaan sitä. Jos ei tullut, niin kirjoitat tunnuksen, nyktilisi tunnuksen ja sen salasanan ja painat kirjaudu sisään. Haluanko tallentaa? No niin, ja pääsin tästä suoraan sisälle. Voi olla niin, että tässä välissä tulee myös sellainen ilmoitus, jossa kysytään sinulta, että haluatko antaa sille luvan käyttää tiliäsi kirjautumiseen ja anna silloin siihen lupa. Näin pääset kirjautumaan tänne NYK-palveluun, NYK-IdeaScale.com-palveluun ja käyttämään tätä. Toivottavasti alat ahkerasti käyttää sitä, että saadaan talteen kaikki tärkeät asiat tältä vuodelta ja ennen kaikkea ne tärkeät asiat, joita haluamme ensi vuonna kehittää. Kiitos ja moi!